Once upon a time, there was a Finnish guy called Kullervo. He had everything in place in his life. School, girlfriend from Russia, and somewhat miserable living standards in lovely Finnish coldness. On this day, he has arrived to school library to study hard. As usual, hardish. Hard. Let's just say study. Kullervo is a man who likes to party like a rock star. And, oh, we have the lovely Ursula calling. Hi. Hey, honey. I have something to tell you. What's wrong? I think that... You wanna break up with me? I think we need to... Break up? Don't say that, I mean, we're made for each other. Sorry. Hey! Come on! Sorry, come on. I need to go. Let's talk about bye, it. Bye, sorry. Don't break my heart, honey. Honey? After a devastating call from Ursula, Kullervo is surprised and confused as a deer in the headlights. He heads home to figure out what in the earth has happened and level his thoughts with a beer. Or a couple of them. Joo, vittu ei seis HK sinistäkään sitten ja pissekki vielä loppu. Perseen perkeleen. Nyt syy. Mitäs täällä? Ei mitään niinku hyödyllistä. Siellä joku äijä puhuu toisella puolella. Ei jumankeo, mikähän kaveri sekin on sitten. Niin. Joo, katsotaan. Kuka vastaa puhelimeen saada? Niin. Ja minäkin osaan. Jumalauta. Pick up. No. Pick up, please. Valitsemaanne numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Kontaktinumerot ihan slaagit. False A. The dial number cannot be reached. Saakeli. On tää ihan perseessä tämmönen hölkkääminen. Mitä? Jaahas. Hei, hold up. No. I'm serious. Where have you been? I've been calling, texting you. You haven't responded to me. I know, what I'm is this? Rush. No, let's talk about this. Follow me. No, where have you been? Like, what is this whole thing? I didn't answer you because I didn't want to talk to you. Yeah, but why? What's going on? Like, what happened? You know, I don't need to explain you. You are nothing for me. Please, what? Stop. Stop doing it. I don't want to hide anymore. Who was Please. The guy? Who was the guy calling you in the It doesn't matter. So it doesn't matter. Please stop doing this. Live your life without God. Me. No, I can't do sorry. It. I mean, come on, we're I'm really sorry. I don't want to continue it. Oh, Bye. Jesus Christ. You can't tell your wanker boyfriend to go sorry. Fuck himself. Saatana. Perkele. Oi poho, voi vittu, sinne meni noikin mälle. Mitä tässä sähköpostia tänään? No mitä paija? Paija? Tähän tulee Stardaan, niin pakko yrittää. Mitäs se? Kyseli mitä se voitti ja mitä se koulu menee ja muusta. Hyvin. Ai sun koulu menee.
Mulla on bissee. Moro, mitä äijä? Ei oo aikoihin näkynyt sua. No vähän tämmöstä tehkää. Raskasti. Ai, missä oot oikein ollut? Mulla on oikein pitkä aikaa huomannut sua missään. No, koulussa käynyt? No vähän siellä sun täällä. Enimmäkseen päällä. No joo. Niin mites teidän bisseet noin? Mitä pittua? Mulla on mitään bisseä täällä on mukana, mutta sulla on näköjään vähän ollut. No, joo sattui yks keissi, niin mennäänkö vaikka tuohon, niin voidaan vähän jutella sitten. Joo, et tosiaan ollut vähän tässä näitä hommia kaikenlaisia nytten, niin... Joo, niin näkyy. Joo, vähän telkkaria kattellut tässä näin viime aikoina enemmän. Telkkaria? Joo, vähän. No. Vapaisesti lähtenyt tähän hommaan. Joo. No, mut kerro siitä jutusta, miksi tää on tällaista? No siis, mä en muista kerroiks, mähän erosin kato. Tossa nyt taannoin. Et sä nyt enää voi siinä rypeää ja ihan oikeesti. No, kuule, kun törmäsin siihen tossa noin joku aika sitten ja... Mut siitä on vaikka kuinka kauan, ei voi olla tämmöstä. Nyt niinku ruvetaan tekee hommia, laitetaan äijä jaloilleen. No, meinaatko? No kyllä nyt vähän siltä näyttää, että ei tää nyt tälleenkään voi olla, että niinku aletaan tekee reeniohjelmaa, sulla oli vähän näköinen tännekin tullut jotain. Niinku, ei niinku voi tälleen elää. No tehdään näin, tehdään näin. Tehdään just silleen. Tehdään näin. Kai se on pakko. Pakko ryhdistäytyä sitten. Eli me tehdään liikkeitä kuten penkki, maastaveto, hauiskääntö, loppuu vähän aerobista. Joo, elikkä oliks penkki nyt se, missä niinku selältä, maataan selällä ja punnerretaan niinku ylöspäin semmoinen tanko tai jotain vastaavaa. Joo, nimenomaan. No ne. Kyllä se sitten onnistuu. No hei. Ei sit mennään vaan. Siellä on valina tarkemmin. Mennään. Tuntuu reenaille tästä. Onni tuolla laitteet, koska ne kynnyskäädeen vähän. Vittu 10! En mä tuu jaksaa siis. Ei jumala, mä tänne menen täällä. Ikävä. Reena. No niin, mitäs sitten tekee? Äijällä oli pelkkää ainespaskaa siellä taas. Moro, mitä äijä? Mitä uppa? Miten on mennyt? Ihan helvetin hyvin. Joo, todella. Näetkin paljon paremmalta. Joo. Ja muistin, me tehtiin sulle se kunto-ohjelma ja dietti. Ootsä muistanut norttaa niitä? Juu, siis todellakin. Ihan koko ajan niin päivittäin käy vieläkin läpi niitä, että on varmasti niin kuin muistissa kaikki tämmöitteet. Ja niinku 4-5 kertaa salilla tulee käytyä viikossa. Et todella hyvin noudatettu nyt. Et huomaa sen eron kyllä tosi hyvin, että on virkeänä ja niin jaksaa paremmin, kunto noussut ihan helpotisti. Ja niin sitten on myös niinku, et paljon positiivisempia ajatuksia mielessä ja tällainen näin. Joo, siis kyllä niinku huomaa, että äijä niinku on pirteempiä tolleen. Hyvä, että niinku jaksaa paremmin, näkyy vähän palaakin tullut sinne ihan täytteeksi. Kyllä tänne vähän se on tullut, siis kaikki paras on vielä niinku, että... Siis katso tää kunnon pakara ei tullut tonne noin, että tytön tykkää ihan jäätävästi. Heti näkee tuolla noin toi, yks kattelee vähän tollain niinku. No niin, näkyy kyllä joo, huomaa heti. Juu. No, mitä? Onks ollut mitään? No, onhan niitä vähän väliä tossa noin, että saa melkein koko ajan potkimassa ovista pihalle jo, että seuraavan tulossa. Vähän välillä vähän tekee tiukkaa, tehtiinkö ennen kuin toinen tulee jo, mutta
Ihan sillä mukavasti. Mitäs sulla? Ei kyllä, tää tässä näin salin käynyt. Mut mukava nähdä, että sulla on kaikki hyvin, että niinku huomaa, että ei voi paremmin. Kyllä, kyllä. Ja siis ihan helvetin kiitollinen, että oikeesti sä potkit mua perseelle. Että ei siis... Ei olisi muuten onnistunut. Joo, ei mitään. Totta kai pitää kaveria jeesaa tämmöis. Se on hieno juttu. With the help of the godlike personal trainer Sebastian, Kullervo was able to get back on track with his life, feeling like a boss until the end of his days. And also with bigger biceps. And butt cheeks. And... okay, let's not go any further than that. I'm still here though. So about what else got bigger? Seriously, wait for it. It was his calves. Gotcha.